3 markkinoinnin trendiä, jotka muuttavat kaiken vuonna 2025. Ensimmäinen on aidot tarinat ja rehellisyys sisällössä. Yleisö tunnistaa epäaidon sisällön sekunneissa. Ja vuonna 2025 voittavat ne brändit, jotka uskaltavat olla avoimia, rehellisiä ja inhimillisiä. Tämä kasvattaa luottamusta ja sitouttaa asiakkaat aidosti. Toinen trendi on työntekijöiden tuottama sisältö. Brändin uskottavimmat puolestanpuhujat löytyvät sen sisältä. Työntekijöiden jakamat tarinat ja kokemukset antavat brändille aidon ja ihmisläheisen äänen. Tämä on erityisen tehokasta rekrytoinnissa ja työnantajan mielikuvan rakentamisessa. Kolmas trendi on B2B-vaikuttajamarkkinointi. B2B-puolella mielipidejohtajat ja asiantuntijat ovat avainasemassa. Heidän kautta yritykset voivat tavoittaa kohderyhmän uskottavasti ja rakentaa hyviä suhteita päätöksentekijöihin.